Tervetuloa seuraamaan Kimp-demonstraatiota tasoista. Tasot ovat kuin päällekkäin asetettuja piirtoheitin kalvoja. Meillä on tässä nytten auki musta kalvo, joka on nyt ihan pohjimmaisena. Ja jos siihen nyt päälle asetetaan tämmöinen tekstikalvo valkoisella tasot. Kimpissä siis nämä tasot näkyvät 2.6-versiossa. Täällä omalla välilehdellään työkalupalkissa. Täältä siis päästään vaihtamaan myös työkalujen asetuksia ja toisaalta tasojen asetuksia. Tasot saa näkyviin näistä silmän kuvista, eli päällä ja pois päältä. Ja myös tasojen järjestystä pystyy muuttamaan. Jos esimerkiksi nyt vaihdan tämän tason, tämän mustan taustavärin alapuolelle, katoaa se tietysti näkyvistä. Jos vaihdetaan tästä nuolinäppäimistä ylöspäin ja saamme sen taas ylemmälle tasolle. No, otetaanpa näkyviin täältä vielä kolmas taso, tämmöinen punainen pallo. Pallo peittää nyt ikävästi tämän tasot tekstin, mutta taas kerran klikataan ensin tätä punaista palloa, tasoa, ja siirretään se yhtä pykälää alemmaksi. Näin tasoteksti näkyy taas sopivasti. Jos siirrämme vielä yhtä pykälää alemmaksi, katoaa se kokonaan näkyvistä, koska tämä musta taustaväritaso peittää nyt tämän punaisen pallon. Tässä välissä on sopiva taso. Luodaan vielä yksi uusi taso. Ja tällä kertaa haluan pikkasen vahvistaa tätä tasotekstiä. Valitaan alfa-valinnaksi. Tällä saamme valinnaksi tämän tekstin, tasotekstin tästä. Ja uusi taso luodaan painikkeesta, luo uusi taso tästä ihan vasemmasta alakulmasta. Asetukset ovat meillä ok. Tämä tason täyttötapa läpinäkyvä on yleensä hyvä. Ja leveys ja korkeus ovat samat kuin tässä alkuperäisessä kuvassamme. Näin, uusi taso. Ja nyt voisin kasvattaa pikkasin tätä valinnan kokoa. Valitse ja laajenna. Täältä jos laajennetaan valintaa muutamalla pikselillä, vaikka 4 pikselillä, ja nyt maalataan tuo valinta, kyseinen valinta, esimerkiksi värillä vaikkapa tuommoinen sininen. No. Noin. Noin, nyt meillä on tasot maalattu, mutta ehkä paremman tekstiefektin saan aikaan, jos siirrän tämän uuden tason pykälää alemmaksi. Nyt. Ja poistetaan vielä tämä valinta. Valitse ei mitään. Saamme mukavan hehkun tuohon tekstin ympärille.